Morjes. Haluaisitko, että sun trail-mappi näyttäisi tältä? Sais suoraa kerroskarttana ruudut näkyville. Voidaan katsoa, kuinka se hoituu. Eli sullahan täytyisi olla sitten valmiina jo Stat Hunteriin tili ja tietty Strava-tili. Elikkäs otetaan Stat Huntersiin, kirjaudutaan sisään. Mennään Settingsiin ja kopioidaan tämä. Yes. Ja sitten mennään tällä telesivulle kun www.fork.pl. Yes. Ja laitetaan tohon liittäen se äsken kopioitu teksti. Tallennetaan ja painetaan refresh. Sitten kopioidaan täältä osoite ja mennään trail-mappiin selaimen kautta. Otetaan alakulmasta lisää omat rasterikartat. Mulla se nyt täällä jo on, mutta otetaan tosta uusi kartta ja luo oma kartta. Sille voidaan laittaa vaikka oma ruutukartta. Oho. Tosta noin. Ja se äsken kopioitu. Toi. Ja lisätään sinne vielä mitä hittoa? Noin. Viiva. Proxy. Piste. Trail map. Piste. Fi. Ja kautta. Ja mulla on ollut max zoomina siellä 20 ja natiivimaksi 18. Älä kysy. Mä en ole ihan varma. Sitten valitaan vielä kerroskartta. Ja tallenna. Ai perhana, kumpikohan se näistä nuo? Täytyy varmaan muuttaa ton nimen. Se oli se ylempi itse asiassa. Ja tosta kartta. Ja valitaan tuolta kerroskartat. Oma ruutukartta 2. Ja sehän toi.